kaikille meikäläisille lapsille. Tervetuloa uuden videon pari ja perjantaina tulee Mirellan ensimmäinen levy. Yes. Tänä on odotettu. Että joo. No. Joo. Olen odottanut kuin kuuta nousemaan Mirellan ensimmäistä levyä. Ja nyt huomenna on tulossa sitten eka päivä marraskuuta. Ja joo. Näin on. Saa nähdä millainen se levy tulee olemaan. Et. Joo. Näin on. Saa nähdä tykkääkö mä Mirellan ensimmäisestä levystä, joka tulee perjantaina. Eli huomenna. Et. Joo. Näin on. Ihan kiva, että tulee levy pihalle. Joo, marraskuun eka päivä. Et juu. Että joo. Odota innolla sitä ensimmäistä levyä Mirellalta. Et. Joo. Näin on. Mut hei, jäämme odottamaan Mirellan ensimmäinen levy innolla ja joo, suosittelen mo. Hyvää lokakuuta teille kaikille, nyt on lokakuu ja Halloween aika, hyvää Halloweenia kaikille ja nyt on Halloween kuukausi ja joo, tilatkaa mun kanavani Halloween kunniaksi. Joo. Ai että. Nyt on lokakuu. Hyvää lokakuutta teille kaikille. Joo.